Nyt laitetaan tänne joku hauska juttu. Mä aion tehdä luurangon tosta. Tai pääkallon. Tässä niin tulemaan. Eli tähän random maahan mä aion tehdä kaikkea tällaista. Rakentaa jotain ihan randomia. Koska randomi on parasta. Mitä vaan voi olla. Ei vitti. Tästä tulee. Mä nyt rakennan pääkallon, joka on vähän ihmeellinen. Pikemminkin voisi sanoa, että täältä näyttää pääkallo, jolla on hyvin paljon vaikeuksia. Tai tämä on pääkallo, joka on ollut ihmisellä, jolla on ollut hyvin paljon vaikeuksia. Hyvin paljon vaikeuksia. Vähän semmosia ihmeellisimpiä vaikeuksia. Sillä tällaista pääkalloa ei joka jäbällä ole. Tässä niin tulee, niin tässä tulee maailman kaunein pääkallo. Mulla on varmaan todennäköisesti joku tän tyyppinen pääkallo. Totta puhun ei kyllä, mutta nyt on hyvin ihmeellinen totta puhun. Ei tuolla ole vissiin paikka, jossa on tämä kyllä. Ja tuolla myös on chestipaikka. Siinä on mun hieno chesti. Jos täällä on. Ei varmaan mitään. No, rautaharkkoa. Jops, mä droppasin sen. Täältä näyttää ihmeellinen otus. Tämä ei kyllä enää edes ole. Ai, mitä kuinka paras. Tästä kyllä tulee niin parasta jotenkin. Lalala. Täällä on kunnon diskovalot. Ja täältä ihan yksi tällainen. Se on valosi. Tällaista ja tällaista ja tuollaista. Ups. Hienoin luulan kuin hieno. Ei seuraava rakennetaan läppäri. Okei, haluatko tätä? Mennäänpäs tänne. Laitetaan nämä tänne. Okei, sit tänne mennään tänne. Nyt tää on läppäri. Saadaan täältä. Mä en itekään siihen, mitä mä oon totta puhua näin nopea kirjoittaa, mutta en mä välttämättä niin kauhean nopea ollut. Ainakin omasta mielestä. Okei, tässä tulee hieman ruma läppäri. Melkein yhtä rumaa niin kuin mun läppäri.
Okei, mun läppäri on tippu on aika huono. Ja ruma. Vaikka se pyörittääkin Minecraftia 200 fps, mutta kuitenkin huono. Kun katsoo ylöspäin, FPS niin nousee vitisti, kuten nytkin mun FPS on niin melkein 300. Ja jos tippuu myös Voidiin, niin sielläkin on hyvin, koska FPS nousee silloin 500 ainakin mulla. Mulla on ihan hyvin. Noin. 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 Ja voi itse, tässä tuli epäsymmetrinen. Atte korjaa, koska nimeni on Atte. Lol. Oota. Ei hashtag. Time. Set gay. Näin. Nyt pitää laittaa toikin. Nyt laitetaan tähän. Ja tähän. Ei oo. Näin. Noin. Eikö mä vaan teen tässä semmosen ruman läppärin. Koska en mä mitään hienoa osaa tehdä. Enkä tuo osaamaankaan. Muutako parkourta. Oikeassa elämässä, koska on parkourmestari. Tidididi. Tidididi. Ole. Ei mitään. Tää on melkein yhtä rumalta läppäri kuin mie. Kohtuullinen. En mä nyt niin rumaa. Ehkä voisin tehdä siinä Sadon tilaajan spesiaalina mun ekan facecam-videon. Jossain siinä kohtaa. Tästä läppäristä tulee hyvin ihmeellinen. Tässä enemmänkin tulee ihmeellisiä. Tää on maailman rumin läppäri. Nyt jos olisi ollut Team Build tällainen voitais kyllä voitettu, jos olisi ollut aiheena läppäri tai pöytäkone, koska mä oon puhunut pöytäkoneen aika hyvä tekemään. Vaikka nyt itteeni yleensä kehuukka, mutta ei tää näyttää vähän tällainen outo. Kai, nyt joku näyttää tältä. Ehkä, joo. Mitä helkkarin mä vihellän? Vihellän. Now turn off the... Okei, mikä vitti tää on? Okei, musta tuntuu varmaan, että tää video taas ollut tässä näin. Muistakaa, jos piditte videosta, niin tykätkää siitä ja niin poispäin, mutta kuitenkin se on nyt. Moi.